ist der noch übersichtlich, ja. Joo, se on niin perseestä vittu. Mikä se? No ei vittu. Kaksi ei kahden. Miinus 685. Se on ihan paini. Jätä sen auton barrelin päälle. B ovia läpi vaan avilla. Kaksi kertaa ampu vaan sit läpi. Aha. Perinteinen epin aina. Nyt se disconnectas. Could you please stop the wall hacking? I know you do it, I can ban you.